No niin, tervehdys vaan kaikille. Katsotaan, miten mun ääni kestää. Mulla on vähän köhinää ollut, mutta toivotaan. Mä oon siis Mikko Huovila. Mä oon STM semmoista digitalisaatio- ja tiedonhallintayksiköstä. Ja ollut tässä LAPE-kärkihankkeessa tämmöisenä digikummina tälle kärkihankkeelle. Ja taisin olla näillä päivillä, en muista, onko sit 2 vai 3 vuotta sitten, just niitä niin kuin LAPEn starttiaikoja, että miten me aiotaan niin kuin tätä puolta niin kuin LAPE-hankkeessa käsitellä. Ja sieltä nyt oikeastaan nyt selkeimmin noussut tämä ajatus tästä sähköisestä perhekeskuksesta. Silloin muutaman sanan puhuin myös näistä tämmöistä esitietolomakkeista, mutta toi Leena tulee sitten mun jälkeen jatkamaan siitä teemasta ja menen nyt siinä sitten sen pidemmälle, eli käsittelyn ihan tätä sähköistä perhekeskusta. Eli meillä on ollut LAPEssa tämmöinen sähköisten palveluiden kehittäjien joukko. Kaikki 18 maakunnallista LAPE-hanketta on nimennyt tämmöisen sähköisen palvelujen kehittäjän yhdyshenkilön, ja sitten me on niin tämän porukan kesken kokoonnuttu niin fyysisesti kuin virtuaalisestikin, aika säännöllisestikin, ja siellä sitten käsitelty tähän teemaan liittyviä asioita. Ja sitten hyvin selkeästi sieltä niin kuin nousi, että kun tämä perhekeskusasia on sellainen, jota kaikissa maakunnissa tehdään, niin miten ne sähköiset palvelut siihen sitten niin kuin liittyisivät mukaan. Ja sitten tuossa viime keväänä, niin tuossa on nyt slaidin alareunassa toi joukkio ihmisiä, jotka sitten kerääntyi siitä meidän kaikkien maakuntien porukasta sitten tekemään nyt tämmöistä selvitystä siitä, että millainen voisi olla perhekeskuksen, tai millaisia olisivat perhekeskuksen sähköiset palvelut, ja voisiko meillä olla tämmöinen niin kuin sähköinen perhekeskus. Ja tässä on siis tämä on pitkälti tehty nimenomaan nyt näiden henkilöiden toimesta, että mulla on ollut ehkä ilo tässä vaan niin kuin olla vähän koolle kutsumassa ja vetämässä yhteen. Ja mä käyn nyt tässä läpi sen selvityksen keskeisimmät niin kuin osa-alueet. Se on ollut tuossa elokuussa perhekeskuskehittäjien joukossa kommenteilla, mutta ei vielä missään julkisesti. Ei ole ehditty vielä hoitaa tätä julkaisuprosessia, mutta on tarkoitus, että tämä selvitys julkaistaan sitten ihan niin kuin yhtenä LAPE-julkaisuna. Yritetään saada se nyt tässä silleen kasaa, että tulisi ulos kuitenkin vielä tässä hankeaikana. Ja mä käyn nyt läpi tätä konseptia niin kuin oikeastaan kolmen näkökulman kautta, että mikä meidän nykytila on tällä hetkellä niin kuin näissä sähköisissä palveluissa, miten se vaihtelee ehkä alueittain, mitä me siitä tiedetään. Sitten vähän tavoitetilaa siitä, että millainen nyt sitten voisi olla se sähköisten palvelujen osuus siinä perhekeskuksessa ja minkälaisia hyötyjä siitä voitaisiin saada. Ja sitten me on kolmantena osiota niin arvioitu vähän sitten sitä, että miten se olisi järkevä toteuttaa ja mietitty muutamia erilaisia skenaarioita siitä, että mikä olisi mielekäs niin kuin etenemistapa. Ja sitten on ihan muutama sana lopuksi niin kuin vähän jatkoetenemisestä. Taustasta me niin kuin tiedetään sitä, että kyllähän meidän niin kuin tämän päivän niin kuin perheet, nuoret vanhemmat, laajemminkin niin kuin ehkä myös lapset ja nuoret niin kuin odottaa aika paljon, että he saisi niin kuin palvelut sähköisenä. Ja tässä on nyt listattu erilaisia asioita, minkälaisia odotuksia on, ja tässä on takana niin kuin lähteenä useampia lähteitä. Me tehtiin LAPEn alussa semmoinen verkkokysely siitä, että mitä sähköisiä palveluja on itse asiassa olemassa niin kuin lapsille ja nuorille ja perheille. Se lähetettiin kaikkiin kuntiin, sairaanhoitopiireihin sekä SOSTEN että Allianssin jäsenjärjestöille. Saatiin joku semmoinen kokonaiskuva siitä, missä ollaan. Sitten Uudenmaan LAPEssa on tehty semmoinen asiakaskysely, samoin Satakunnassa, ja niitä nyt kun
lyödään näitä kaikkia yhteen, niin sieltä loppujen lopuksi nousee näitä aika samanlaisia asioita. Että erilaiset tämmöistä niin kuin itsepalvelua, sähköistä asiointia, ajan varaus on sellainen, mikä nousee niin kuin THL laajemmissakin tutkimuksissa aina esiin, että miksi ajan varausta ei voi tehdä julkisiin palveluihin, mutta yksityiselle esimerkiksi voi. Yhteydenottoja, chatteja, kuvallisia yhteyttä palveluihin, verkkokeskusteluja, tietoa palveluista, mitä on saatavilla. Ja tiedonkulun parantaminen on ehkä täälläkin noussut niin kuin esiin, vaikka se ehkä ihan tämän se, niin kuin se ylin, niin kuin ydinjuttu kuitenkaan on. No sitten toinen osio, mikä tässä selvityksen aikana tehtiin, että käytiin läpi 20 suurimman kaupungin niin kuin verkkosivuille. Miltä se näyttää se kokonaisuus niistä sähköisistä palveluista? Ja niin kuin hyvin selkeästi vaikuttaa sille, että se on ihan niin kuin satunnaista oikeastaan, että missä kunnossa nyt satut asumaan, niin se joukko, mitä sähköisiä palveluja on saatavilla, niin vaihtelee tosi paljon. Ja tässä puhutaan nyt vielä niin kuin isoimmista kaupungeista. Eli ei ole välttämättä hirveästi niitä mahdollisuuksia. Ja sitten toinen keskeinen juttu on se, että nyt tässä LAPE-hankkeen aikana on niin kuin ajatusta ollut, että tehdään näitä sähköisiä palveluja ja tämä perhekeskuskokonaisuus on sellainen, johon nämä olennaisesti liittyy. Ja ehkä siinä se olennainen juttu, no nyt on jotenkin aika niin kuin kypsä viemään näitä eteenpäin. Nyt mäkin jonkun vuoden nyt olen pyörinyt näissä erilaisissa tämmöisissä kansalliskehittämisissä, musta niin kuin aika iso muutos on niin kuin tapahtunut ihan muutamassa viime vuodessa, että liekkö johtuu sit siitä, että melkein jokaisella on laukussa tai taskussa älypuhelin ja sä oot tottunut sillä hoitaa asioita aika näppärästi ja sitten ruvetaan odottaa sitä samaa palvelutasoa kaikkialla. Ja myös niin kuin ammattilaisten piirissä on musta niin kuin tapahtunut aika paljon sellaista, että nähdään, että he oikeasti nämä on tärkeitä asioita. No sitten tässä on tämä perhekeskus tähti. Tämä lienee täällä ollut muutenkin esillä, mutta että kun katsotaan sitä, että mitä tehtäviä sille perhekeskukselle ajatellaan, niin siihen on aika helppo itse asiassa ruveta sitten niin kuin laittamaan asioita, jotka voitaisiin tehdä sähköisesti. Erilaisia mittareita siihen, että seurataan lasten hyvinvointia, terveyttä, kohtaamista voitaisiin tehdä vertaisryhmänä niin siellä perhekeskuksessa, mutta miksei myös verkossa jollain kuvapuhelimella. Annetaan varhaista tukea, siinä voisi sähköiset palvelut auttaa, että pääsee paremmin. Ero vanhemmuuden jatkumiseen, siellä olisi varmasti niin kuin paikkaa sähköisille palveluille. Madalletaan kynnystä ottaa yhteyttä. Ja sitten erilaiset niin kuin sähköisen viestinnän asiat, mitkä liittyy nimenomaan niin kuin monikulttuurisuuteen, erilaisiin kieliasioihin ja niin edelleen. Eli on loppujen lopuksi aika helppo ajatella, että jos meillä on se perhekeskuskonsepti ja siinä halutaan madaltaa kynnystä tulla palveluihin, niin sen sähköiset palvelut on olla monta kertaa se niin kuin ensimmäinen kanava, mistä tultaisiin sinne mukaan. No sitten vähän tavoitteista ja niistä hyödyistä, mitä voitaisiin saada. Tässä on nyt yksi tapa jäsentää sitä, että mitä se voisi sähköinen perhekeskus pitää sisällään. Ja muutamia tämmöisiä keskeisiä teemoja. Et meillä olisi niinku tietoa siitä, että mitä palveluja on saatavilla tai tietoa yleisesti esimerkiksi niinku lasten ja nuorten kasvuun tai perheiden tilanteeseen liittyen. Tai semmoista niinku perinteistä niinku verkkosivutyyppistä asiaa. Mutta sitten tämmöinen erilainen niinku neuvonta ja asiointi. Eli lomakkeet, verkkoneuvonta mahdollistaa asiointia, esitiedoista ehkä puhutaan kohta tuossa vähän lisää. Ja semmoista, joka ei välttämättä ole niinku reaaliaikaista, että sitten voi niinku vaikka keskellä yötä mennä tekemään tällaisia asioita. Sähköinen ajanvaraus puhuttiin äsken. Yksi lapsi yhteinen suunnitelma on ollut yksi Lapen tavoitteita, jossa haetaan sitä, että voitaisiin sen perheen kokonaisuutta suunnitella niin kuin paremmin ilman, että se antaisi eväitä tämmöiseen niin kuin moniammatilliseen yhteistyöhön.
Sitten siellä on tämmöisiä niin kuin itsearviointiasioita, kuvapuhelinpalveluita ja ehkä ammattilaisten jonkunlaista konsultaatio. Nämä on nyt siis niin kuin ideoita siitä, mitä se voisi pitää sisällään, ja aika moni asia on semmoinen, joka on jossain päin Suomea jo käytössä ja todettu hyväksi, mikä voitaisiin sitten levittää kaikkialle. Että yksi semmoinen keskeinen jakohan näissä voi ajatella, että on ne palvelut, joita te käytetään anonyymisti, ja ne, joihin ehkä sitten tunnistaudutaan, että tämmöinen, niin kuin, että sä etsit tietoa tai arvioit omaa tilannettasi, niin sitähän sä voit tehdä anonyymisti ja tehdä ilman, että siellä on ketään kontaktia, ja sitten on niitä palveluita, joissa sitten kirjaudut esimerkiksi sisään ja teet jonkun jutun, ja sitten se tulee ehkä ammattilaiselle tai varaat ajan tai otat yhteyttä. Eli jos ajatellaan niin kuin asiakkaille niitä hyötyjä, mitä tästä niin kuin tulisi, niin ehkä se semmoinen niin kuin yleinen sähköisiin palveluihin liittyvä asia, että ollaan niin kuin ajasta ja paikasta riippumattomia, verkko nopeuttaa ja helpottaa asioita, madaltaa yhteydenottokynnystä. Jos tämä onnistuu hyvin, että niistä palveluja saadaan sinne näkyville, niin se voi helpommin auttaa ihmisiä ohjautumaan oikeisiin palveluihin. Mä olin tämmöinen niin kuin tiedon itse tuottaminen, niin voi auttaa siihen, että asiakas kokee, että tulevat kuulluksi paremmin. Ja sitten varsinkin, jos tätä tehdään tätä perhekeskus sähköisen palvelujen kehittämistä yhdessä, niin sehän on mahdollistaa silloin sen, että samantyyppiset sähköiset palvelut on saatavilla niin kuin koko maassa. Ja täällä on nyt sitten tuottajille tunnistettu tai ammattilaisille, että auttaa siinä, että asiakkaat ehkä itse ottaa niin kuin itsestään enemmän vastuuta. Se mahdollistaa ainakin sen tyyppisen. Voi vähentää rutiiniasioita, tiedonkulun parantumista, toiminnan tehostumisen mahdollisuuksia ehkä siinä on, jos tiettyjä asioita saadaan sähköistettyä. Mutta se, mikä on niinku tosi iso asia, niin on toi, että oikeastihan se käyttöönotto tämmöisessä vaatii niinku aidosti niinku toimintaprosessien muuttamista ja ehkä tietynlaisten päällekkäisyyksien karsimistakin. Et sitä ei voi niinku liikaa alleviivata. No sitten vähän skenaarioista. Me lähdettiin tämmöistä kolmesta liikkeelle. Noista kuvista saa ehkä huonosti selvää, mutta perusajatus siinä on niin kuin se, että skenaario ykkönen olisi sellainen, että niin teknisesti kuin sisällöllisestikin niin se tehtäisiin jokaiseen maakuntaan erikseen. Eli maakunnat vastaa käytännössä siitä, että millainen sähköinen perhekeskus heille tulisi. Sitten tuo skenaario kakkonen on sellainen, että hyödynnettäisiin sitä, mitä on jo olemassa. Tai esimerkiksi voisi olla niin kuin yhteistä sisältöä, mitä tehdään, mutta että jokainen teknisesti tekisi sen niin kuin haluaisi. Ja sitten tuo skenaario kolmonen lähti siitä liikkeelle, että tehtäisikin tämä koko juttu niin kuin tähän maahan yhden kerran ja olisi niin kuin pitkälti yhteistä sisältöä ja yhteinen tekninen ratkaisu. Ja sitten me on arvioitu vähän sitä, että miten nämä eri skenaariot, mitä hyviä ja huonoja puolia niissä on. Me koottiin joukko tämmöisiä kriteerejä ja sitten ruvettiin lyömään näille eri skenaarioille vähän niin kuin liikennevalotyyppisesti, kuinka niiden niin kuin hyviä ja huonoja puolia. Mä en rupea näitä kaikkia tässä läpikäymään, mutta niin kuin tunnistettiin siitä, että miltä se näyttää asiakkaalle, miten tämä toimintamallin jalkauttaminen ammattilaisille, mikä on oikeasti iso asia, miten sisällöt yhdenmukaistettaisiin, mikä niiden laatu, miten ne ylläpidetään, minkälaiset vaihtoehdot niin kuin mahdollista sen, että se oltaisiin mahdollisimman yhteen toimivia suhteessa muihin palveluihin ja järjestelmiin. Sitten tämä lista jatkuu, että on tavallaan, että miten se sitten toisaalta pitäisi pystyä ehkä räätälöimään alueellisesti,
miten nämä eri vaihtoehdot vaikuttaisi tuohon niin kuin tekniseen ylläpitoon? Onko jotain hankintoihin, levitettävyyteen, työmäärin kustannuksiin liittyviä näkökulmia? Jos nämä tulee nämä slaidit johonkin jakoon, niin näitä voi katsoa tarkemmin. Mutta näissä ehkä nyt yleisfiiliksellä niin kuin näkyy se, että aika paljon täällä kuitenkin tätä vihreämpää tulee tänne niin kuin, että yhteistyön tekemiseen, että se olisi niin kuin mielekästä. Ja oikeastaan voisin hypätä tuon. Mennään jo tänne viimeiseen. Ja me todettiin sitten siinä, että ehkä paras ei olisi ihan puhdas nyt noista skenaarioista mikään, vaan se olisi ehkä sen niin kuin kakkosen ja kolmosen jonkunlainen tämmöinen yhdistelmä, joka missä lähdettäisiin siitä, että se ehkä teknisesti kannattaisi tehdä yhden ainoan kerran tämä sähköinen perhekeskus. Ja sitten toisaalta semmoista niin kuin perussisältöähän myös kannattaa varmaan tuottaa niin kuin yhden kerran. Mutta pitäisi olla riittävästi niin kuin alueellista liikkumavaraa kuitenkin, että sitä voisi niin kuin täydentää sitten niinä tarpeineen, mitä siellä alueilla on. Sitten se, mikä ehkä tässä nyt niin kuin keskeisesti niin kuin tuli esiin, että nyt Lapen aikanahan on ollut tosi hyvät nämä verkostot. Et kaikissa maakunnissa on tehty tätä perhekeskusjuttua, meillä on ollut tämä sähköisten palvelujen kehittämien ryhmä, että mikä se ikinä se etenemismalli onkaan, niin nyt näitä verkostoja pitäisi pystyä hyödyntämään. On tunnistettu ihan selkeästi se, että kuinka paljon siitä on hyötyä, että tehdään yhteistyötä. Ja nyt sitten mietitty sit sitä, että olisiko mahdollisesti se vastuutaho, joka voisi ottaa tästä kopin ja rupeaisi ehkä sitten pyörittämään tuota verkostoa, niin Sotedigi Oy, josta Leena ehkä kertoo kohta lisää, mutta sehän on siis yhtiö, joka on nyt tämän hallituksen aikana perustettu ratkaisemaan nyt näitä tämmöisiä soten digiasioihin liittyviä juttuja, jotka kannattaa ehkä tässä maassa tehdä yhden kerran. Tämä olisi varmaan ihan luonteva kokonaisuus sinne. Me käydään nyt tämän syksyn aikana niitä keskusteluja sitten, että olisiko tämä hyvä etenemistapa, mutta aika voimakkaasti nyt eri puolilta on tullut sitä viestiä, että toivottaisiin, että tämä voisi mennä tämmöisellä niin kuin kansallisella etenemisellä. Ja sitten niin kuin ajoituksen osalta, että jos nyt perhekeskustoimintamallit etenee joka tapauksessa maakunnissa, niin kyllä nyt on niin kuin se oikea aika ottaa myös tämä sähköinen puoli haltuun, että jos tässä menee niin kuin vaikka pari vuotta eteenpäin, niin tämä helposti leviää sitten silleen, että ei ainakaan mihinkään kansalliseen yhteistyöhön kovin helposti päästäisi. Ja ihan riippumatta, mitä tästä niin kuin sote-makukuviossa nyt käy, mitä taas tällä viikolla saadaan varmaan jännittää, niin tämä on asia, joka tapauksessa etenee. Että semmoista niin kuin yhteistä tahtotilaa on nyt aika lailla olemassa. Siinä oli nyt tämä aika nopeasti juostuna. Mä ihan mielellään, jos on kommentteja, ajatuksia. Ja meillä on Niemisen Sanna, joka on täällä tänään ollut muutenkin esillä, niin Sanna on ollut tässä ryhmässä mukana ja voi varmaan kanssa vastailla kysymyksiin tai kommentteihin. Hyvä, kiitos.